Sehän on vaan pääasia, että niin ihmiset pääsee näkemään, että kuinka ennen tehtiin näitä vanhoja hommia. Puuaidat ovat aikanaan rajanneet metsälaidunnuksessa olevan karjan pääsyä viljelyksille. Puuaidat ovat eri osissa maata rakenteeltaan erilaisia, ja Reino opastaa katsojaa perinteisen hämäläisen puuaidan tekoon. Perinne kertoo, että vasta sen jälkeen, kun nuori mies on suorittanut miehuskokeensa puuaidan teossa, hänellä oli mahdollisuus astua avioon. Sanotaankin, että katajainen seiväs, kuusinen vittas ja haapanen aidas, ne kestävät miehen iän. Täytyy saada karja laitumelle, niin täytyy niitä aitoja jo kiireesti ruveta tekemään, kun niitähän tarvitsee tämmöisissä pikkupaikoissa, kun on noita peltotilkkuja vähän siellä sun täällä, niin peltojen ympäri niitä aitoja, niin meilläkin niin varmaan 10 kilometriä olla niin puuaitaa, kun eihän ollut piikkilankaa, niin se täytyy puusta tehdä. Ja ne etupäässään silloin sitten, kun niitin paljon, niin jouduttiin isoja haapoja kaataan, että ne halottiin ja samoiten mäntyä ja samoiten kuustakin, niin kun ennenhän ne puut oli suoria, niin ne meni kahdella kirveellä halastiin. Tai sitten jos yksin, niin käytettiin kiilaakin taikka sitten kahta kirvestä. Joo, ja kun täällähän on tää ruskea sydän näkyy keskellä, niin sitä seurataan. Silloin kun se menee jompaan kumpaan puoleen siitä karkaa, niin ja mitenkään kovaa aitat sovi vetää, se melkein sitten menee pieleen. Niin mä nyt oletan, että niin, tää puoli on niin kuin karannut ohemmaksi. Niin nyt niin mä sitten, niin tää on ohemmaksi, niin mä pidän tän ihan suoras ja tätä vahvempaa puolta, niin mä taivutan. Mitä enempi, niin sitä enempi taivuttaa, niin on lähempänä niin kuin tätä pintaa, niin se hakee taas sen sydämen siellä tuulestaan. Sehän on ihan sama periaate, kun tehdään puukkopärettä, koppaa tai pärepihtiä. Joo, nyt niin mä lähden tässä niin sitomaan niin tätä, että kun tehdään puuaitaa. Tätä on niin kuin 3 nimityksellä ja välillä on ja välillä mä oon sitten soittanutkin, kun radiossakin selostaavat, että kuinka puuaitaa tai risuaitaa tehdään. Moni sanoo, että on risuaitaa. Risuaitahan on, että sinne lyödään, niin ne tuonut kun kaaron, niin oksineen päivineen, niin vaan ja siihen ei käytetä tätä vittaa ollenkaan. Niin tää on puuaitaa sillä, kun tässä käytetään 2 seivästä. Se on taas riukuaitaa, jos käytetään 1 seivästä. Ja se on risuaitaa, missä ei käytetä vaan seivästä muuta kuin risu sinne. Pari risua lyödään pystyy ristiin. Ja siihen väliin niin oksineen päivineen. Ja se noin hyvin taipuu. Ja tää nyt sitten, jos ei se ultu, niin se voidaan tähän seipään ympäri heittää ihan ympäri. Niin. Mutta tää nyt ulttuu. Mutta että jos se jää lyhköiseksi ja on ohkoisempi seiväs, niin sitten vaan ihan ympäri seipää. Ja toi kestää. Ja kestää 100 vuotta tää, kun se kuivaa toi vittu. Aidasta ei ole mitään jäljellä, mutta tuossa maassa on, jos ei kukaan pois korjaa, niin
vie kauan aikaa löytää tämän vittään. Se kelountuu, tuo halastu niin kovaksi, että se ei lahua.